Millaista on olla viljelijä ja muutoksentekijä? Siitä otamme pian selvää Jarin ja Marjan kanssa. Mutta sitä ennen mä haluan kertoa teille vähän jäävuorista. Joku teistä on ehkä nähnyt tällaisen jäävuorikuvan aikaisemminkin. Sen taustalla olevan ajattelun on tehnyt tunnetuksi suuresti arvostamani systeemitutkija ja Rooman klubin jäsen nyt jo edesmennyt Donella Meadows. Jäävuorista suurin osa, kuten ehkä tiedätte, sijaitsee pinnan alla. Ja saman tapaan yhteiskuntien toimintaan vaikuttavista tekijöistä iso osa sijaitsee pinnan alla. Me havaitaan kyllä erilaisia kehityskulkuja, mutta ne tekijät, jotka ajaa näitä kehityskulkuja, ne jää usein pimentoon. Ne on siis se jäävuoren pinnanalainen osa. Tätä vertausta käyttämällä halutaan kiinnittää huomiota siihen, että jos me pyritään saamaan aikaan yhteiskunnallista muutosta, meidän pitää tuntea ne tekijät, jotka vaikuttavat yhteiskuntien toimintaan. Tässä jäävuorikuvassa ne on asetettu järjestykseen. Ylempänä on tapahtumat, eli havainnot maailmasta, kuten peltojen heikentynyt kasvukunto tai Itämeren rehevöityminen. Ne puolestaan ovat seurausta tavoista ja tottumuksista. Tällöin katse kiinnittyy viljelijöihin. Viljelijöiden toimethan ratkaisevat lopulta sen, mitä pelloilla tapahtuu. Eli jos me halutaan vaikuttaa Itämeren tilaan, meidän pitää päästä kiinni viljelijöiden päätöksentekoon. No, viljelijöiden tavat ja tottumukset kuitenkin muotoutuu laajemmassa kontekstissa, jota tässä kuvataan sanalla rakenteet. Nämä rakenteet liittyy siihen, millainen on työnjako ruokajärjestelmässä, miten arvonlisä ja valta jakaantuu eri toimijoiden kesken, miten viljelijöitä koulutetaan, miten heistä puhutaan, millaista teknologiaa heillä on käytettävissään, miten lainsäädännöllä ja politiikalla ohjataan ja rajoitetaan viljelijöiden toimintaa, millaista tutkimusta tehdään ja niin edelleen. No, tällä saatetaan esimerkiksi havaita, että viljelijöiden mahdollisuudet valita ja toimia toisin kuin mihin vallitsevat rakenteet heitä ohjaa ja kannustaa on rajallisia. Ja tällöin on tietysti luontevaa pohtia sitä, miten meidän tulisi muuttaa niitä puitetekijöitä, joissa valintoja tehdään, jotta ne johtaisi parempiin valintoihin pelloilla. Tästä päästäänkin sitten tähän jäävuoren alimpaan osaan. Tässä mallissa jäävuoren pohjalla on ihmisten mielenmaisemat. Siis se, millaisia arvoja, uskomuksia ja oletuksia maailmasta meillä on. Sillä arvot ja uskomuksethan ovat lopulta toimintamme liikkeelle paneva voima. Vai mitä? Eli se, mitä me teemme, heijastelee lopulta sitä, mikä meille on tärkeää. Mutta minä kuitenkin väitän, että tässä tämä jäävuorimalli on väärässä. En usko, että ihmisten mielenmaisema on se pohjimmainen vipupiste, jonka kautta lopulta kaikki muuttuu. Älkää toki ymmärtäkö väärin. Ihmisten arvot ja uskomukset on äärettömän tärkeitä, koska sen takiahan tekin kaikki olette täällä, eikö niin? Koska te uskotte, että me voimme muuttaa maailman. Ja niin me voidaankin. Mutta meidän ei tarvitse olla huolissamme siitä, onko ihminen pohjimmiltaan vain ahne, tai että entäs sitten se peräkammarin Pertti, jota ei voisi vähempää kiinnostaa. Koska vaikka Perttiä ei välttämättä kiinnosta, Maijua ja Teroa saattaa kiinnostaa. Ja kyllähän ihminen on ahne, mutta ihminen on myös hyväntahtoinen ja uhrautuvainen. Me olemme käyttäytymisessämme äärimmäisen mukautuvaisia, ja se on ollut meidän lajin menestyksen salaisuus. Minä nimittäin väitän, että ihmisen mielenmaisema syntyy vuorovaikutuksessa sen kanssa, mitä ihminen tekee, mitä muut ihmiset tekee, mitä häneltä yhteiskunnassa odotetaan ja ylipäätään, mikä hänelle on kulloisessakin rakenteessa mahdollista. Ei ole tässä maailmanajassa mahdollista elellä savon perukoilla kaskeamalla ja metsästämällä ja keräilemällä. Sen sijaan mahdollista on ainakin joillekin elää 2 robotin navetan kanssa tai tekemällä palkkatöitä ja viljelemällä siinä sivussa. Nyt mä pyytäisin teitä pohtimaan kanssani sitä, että minkälaisessa maailmassa me elämme. Ja haluan teidän aidosti kysyvän itseltänne,
Onko tämä tuntemanne maailmantilanne seurausta siitä, että meille ihmisille ei mikään riitä? Vai siitä, että olemme sattuneet syntymään uusliberaalin fossiilikapitalismin aikakaudelle? Maailmaan, jossa öljyä on aina riittänyt pumpattavaksi ja typpeä on aina voinut rajattomasti sitoa ilmakehästä venäläisen maakaasun avulla ja kylvää rakeina pelloille. Nimittäin nyt me ollaan kasvokkain tämän rajattomuuden kanssa ja sen seurausten kanssa. Meidän nykyinen ruokajärjestelmä rakentuu lineaarisen mallin ympärille. Järjestelmään pumpataan jatkuvasti lisää ravinteita ja energiaa ulkoisista lähteistä. Vaikka ulkoisten ravinne- ja energialähteiden käyttö aikanaan kasvatti merkittävästi maatalouden tuottavuutta ja vapautti valtavan määrän työvoimareserviä maatiloilta, se myös synnytti tämän vesistöjen rehevöitymisenä, peltojen heikentyvänä kuntona, monimuotoisuuden häviämisenä ja ilmastonmuutoksen kiihtymisenä havaittavan ongelmavyyhdin, jonka keskellä me nyt eletään. Kyse on siis yksinkertaisesti aineenvaihdunnasta. Jos jotain tulee sisään, jotain on mentävä myös ulos. Ja se, mitä tulee ulos, sen me havaitsemme vesistöissämme ja Itämeren kunnossa. Mutta ennen kaikkea tällainen lineaarinen aineenvaihdunta muokkaa meidän ihmisten ajattelua. Se on muokannut meidän taloudellisen vaihdannan sääntöjä. Sen takia me eletään maailmassa, jossa uskotaan, että vain suuri on kaunista ja että skaalaedut, tehostaminen ja kasvu ovat ratkaisuja kestävyyskriisiin, silloinkin kun ne ovat synnyttäneet koko kestävyyskriisin. Se, mikä on kuitenkin viljelijöiden kannalta keskeistä, on se, että tällainen lineaarinen fossiiliseen energian pohjautuva aineenvaihdunta on vaikuttanut käsityksiin siitä, mitä on olla hyvä viljelijä. Pohjimmiltaan monet viljelijät mieltävät itsensä maanhoitajiksi. Varmasti monen tavoitteena on jättää pellot paremmassa kunnossa jälkipolville. Mutta toteutuuko tämä? Vastaako todellisuus sitä, mikä on koodattu syvään juurtuneisiin kulttuurisiin käsityksiin hyvästä viljelijyydestä? Vai onko nykyinen fossiilimaailman säännöillä operoiva lineaaritalouden maailma ottanut niskalenkin hyvästä viljelijästä? Auttaako pyrkimys maksimisatoihin, jatkuvaan kasvuun ja tehokkuuteen toteuttamaan ihanteita hyvästä viljelijyydestä, vai onko ne vain heijastumia fossiilisesta maailmanmallista? Kun todellisuus ja oma mielenmaisema on ristiriidassa, syntyy kognitiivista dissonanssia. Kognitiivinen dissonanssi on psykologinen ristiriita, jossa ihmisen omat käsitykset maailmasta on keskenään ristiriitaisia. Kognitiivinen dissonanssi on yksilölle epämiellyttävä kokemus, ja sen takia se voi toimia muutoksen polttoaineena. Mutta se voi johtaa kuitenkin myös kaivautumisen syvemmälle poteroon ja tarttumiseen raivokkaasti kiinni siihen, minkä itse kukin on oppinut olevan oikein ja hyvää. Samalla tarttuminen omaan uskomusrakennelmaan kuin hukkuva pelastusrenkaaseen voi johtaa myös siihen, että rannalle kampeavat muutoksentekijät näyttäytyvät vihollisina. Meidän ruokajärjestelmä ei ole ensimmäistä kertaa muutoksen edessä. Diskurssikamppailua muutoksen suunnasta on käyty historian saatossa ennenkin. Silloin, kuten nytkin, muutoksen polttoainetta on ollut ihmisten uskomukset ja käsitykset siitä, mikä on hyvää ja tavoiteltavaa. Muutoksen taustalla oleva tieto ei sinänsä ole kaikkinensa uutta. Tämä kuva esimerkiksi on kirjasta Maatalouden pikkujättiläinen vuodelta 1944. Mutta se ei silti tarkoita sitä, etteikö muutos olisi kipeä. Muutos pakottaa katsomaan itseään ja uskomuksiaan peiliin. Joutuu ehkä asettumaan naurunalaiseksi. Toisaalta muutos vaatii aikaa, se vaatii resursseja, ja monella viljelijällä on juuri näistä resursseista pulaa. Tällaisessa muutosprosessissa tarvitaan valtavasti tukea muutoksen tekijöille. Tarvitaan kasvualustoja uutuuksille. Ja ennen kaikkea niitä pieniä muutoksen tekijyyden taimia pitää hoivata, eikä asettaa niitä heti alttiiksi kilpailulle ja arvostelulle. Ja samalla se tavoite tulisi pitää kirkkana mielessä. Se on järjestelmätason muutos, jossa koko ruokajärjestelmän aineenvaihdunta muuttuu.
ja sitä kautta muuttuu myös suurten massojen arvostukset. Kuitenkin, jotta me saataisiin aikaan näitä järjestelmätason muutoksia, me tarvitaan rohkeita etujoukkoja. Ja senpä vuoksi seuraavaksi me kuullaan 2 tässä ajassa elävää viljelijää, jotka kertoo meille, millaista on olla muutoksen tekijä fossiilitalouden säännöillä toimivassa ruokajärjestelmässä. Kerrotteko ensin itsestänne ja teidän tilasta vähäsen? No joo. Aloittaako Mari? Mä voin aloittaa. Olen siis Marja Ös ja viljelen Hausjärvellä maatilaa, joka on mun lapsuuden kotitila. Olen vuodesta 2021 sitä nyt sitten itse ollut puikoissa ja viljellään viljakasveja, kauraa, tattaria, ruista, sitten myös syysrypsiä. Meillä on monilajisia nurmia, koska meillä on myös laiduntavia eläimiä. Meillä on nautoja sekä lampaita. Kiitos. Entäs Jari? Joo, mä olen Eerola Jari Hämeenlinnan Tuuloksesta ja meillä on, olen ollut 25 vuotta maatalousyrittäjänä 2000 vuodesta lähtien ja meillä on vanha sukutila, pitkät perinteet ja historia on tietysti yksi iso arvo, mikä on mun omassa arvomaailmassa paljon mukana ja meillä on lihanautotila ja me viljellään tietysti rehut lähtökohtaisesti niille naudoille ja nurmeja ja sitten rehukasveja. Mutta sen lisäksi myös sitten monipuolisesti lähes kaikkia puitavia kasveja. Vähän vuosittain vaihtelee. Taisin jossain vaiheessa laskea, että meillä on noin 10 eri viljelykasvia. 200 hehtaaria peltoa ja 180 lihanautoa. No, jatkatko Jari vaikka tässä suoraan ja kerrotko vähän, että mitä ylipäätään uudistava viljely sulle tarkoittaa? Sä sanoit, että 10 kasvia ja millainen muutosprosessi sulla on taustalla, että sä oot siirtynyt tällaiseen viljelytapaan? No joo, tässä tilaisuudessa nämä kaikki alustukset, täällä on tullut paljon takaumia tästä vuosien varrelta. Eli kaikki on alkanut 2018, oltiin Hollolassa ensimmäisen Carbonexan koulutuksessa ja niin täytyy sanoa, että Tuomas ja Juuso omilla esityksillään teki aikamoisen vaikutuksen se miten niin tässä jossain kohtaa joku kuvasi, että tavallaan se eliötön tai steriilin maaperä, niin mä ymmärsinkin, että se on yhtäkkiä, että se on täynnä näitä mikroorganismeja ja sienirihmastoja. Ja se oli semmoinen iso aha-elämys, mikä tavallaan selitti aika paljon asioita. Mä olen ehkä sen koulukunnan Mustialassa opiskellut 90-luvulla, niin siellä puhuttiin vain kemiasta. Se mikrobiologia ei kuulunut siihen opetukseen. Niin sieltä sitten se muutos, mä voisin sanoa, että mä olen ollut kognitiivisessa tilassa siitä lähtien. Ihan niin kuin se jatkuva uuden oppiminen ja sitten into on ollut joskus Tuomas sanoi, että kun tekee 3 uutta asiaa vuodessa, niin silloin tulee tehtyä 9 uutta asiaa 3 vuodessa. Mä teen 9 uutta asiaa vuodessa ja kaikki ei todellakaan onnistunut. Se on ollut sellainen, se on oppimisen tie, mutta sitten tässä on huomannut myöskin sen, että siitä tekemisestä, niin siitä on tullut, se on mulle normaalia, mikä joku toiselle voi olla täysin outoa. Kiitos. No mites Marja, tässä oli jo isänmurha ja siinä tyttö istutteli pelloille puita ja kaikkea, niin mä mietin. Tuntui hyvin tutulta. Joo, eli munkin tavallaan se alku menee sinne 2018, eli on osallistunut myös Carbon Actioniin ja ollut yksi niistä pilottitiloista. Ja silloin en ole itse ollut vielä viljelijänä, mutta kuitenkin tiiviisti siinä oman kotitilan arjessa mukana. Ja toki kävin koko ajan sitä keskustelua, että haluanko itse olla viljelijä. Ja se oli mulle vähän semmoinen epävarmuustekijä osittain sen takia, että en todellakaan tiennyt, että mitä kaikkea voi tehdä viljelijänä. Että olin aika lukkiutunut siihen, vaikka olin nuori, niin silti lukkiutunut siihen maailmaan, missä olin niin kuin koko lapsuuteni viettänyt. Ja sitten tavallaan mulle aukesi joku semmoinen
siitä uudistavasta maataloudesta, että hei, että itse asiassa tässä on toivoa. En ollut enää semmoinen niin kuin tuuliajolla oleva viljelijä, vaan että löysin jonkun sellaisen, että hei, että omalla tekemisellään voi luoda jotain uutta ja omalla tekemisellään voi synnyttää toivoa itseensä, mutta myös muihin ihmisiin niin kuin ympärillä. Ja sitten ne arvot, mitkä itselle oli tärkeitä, kuten vaikka se lähiluonnon ja siitä huolehtiminen, niin mä tajusin, että oikeastaan mulla on hirveä vaikutus, että mä olin vähän niin kuin unohtanut sen ja ehkä monet viljelijätkin on unohtanut sen, että se omalla kädenjäljellä, jalanjäljellä on aika iso merkitys siihen ihan omaankin elinympäristöön. Ja sen sitten havaitseminen ja havainnointi sitten, kun alkoi tekemään asioita toisin, niin avasi kyllä vielä sitten jonkun sellaisen innon ihan uudelle tasolle ja en ole kyllä katunut sitä valintaa, että ryhdyin viljelijäksi. Ihana kuulla. No itse asiassa tuossa sanoit yhden sanan, havainnointi. Niin kertokaa vähän, että minkälaista havainnointia te teette ja mistä te havaitsette teidän omien semmoisen kädenjäljen vaikuttavuuden siellä pellolla? No ehkä itselle se havainnointi, mikä on mun mielestä keskeinen asia siinä uudistavassa viljelyssä, että yritetään vähän havainnoida, että jos halutaan parantaa jotain, niin pitää kuitenkin pikkasen katsoa, että mitä tässä nyt on tapahtunut, kun olen tällaisen toimenpiteen tehnyt. Ja mulle se on sitten myös tarkoittanut sellaista erilaista niin kuin herkistymistä siinä työnteossa ja niin kuin sen luonnon edessä, että mä oon alkanut oikeastaan niin kuin tutkimaan juuri sitä peltomaata ja tekemään niitä lapiotestejä ja pysähtymään siinä pikkasen, että mitä tässä on niin kuin tapahtunut. Ja sitten se on, mulla on se tarina, että kun mä oon pysähtynyt ja nähnyt sen oman työn jäljen siinä ympäröivässä luonnossa, voin kertoa hyvän esimerkin vaikka edelliseltä kasvukaudelta, eli kun meillä rotaatiolla edutetaan lampaita, eli niitä siirretään joka päivä, niin jossain vaiheessa heinäkuussa tajusin, että toi ruskosuohaukka ilmestyy joka päivä samaan aikaan, kun mä siirrän nämä lampaat uudelle alueelle, niin metsästämään myyriä. Ja tämmöiset niin kuin tilanteet siinä, että hei, että tämä ympäröivä niin kuin eliöstö on myös mukautunut siihen mun toimintaan, ja ne on tajunnut, että vau, nyt kun nuo lampaat menee tuonne pitkään heinään ja se maa alkaa tömisemään, niin siellähän on niin kuin paras metsästyshetki koko kulmakunnalla. Ja nämä on niin kuin ne hetket, mitkä saavat niin kuin jotenkin motivoitumaan ja semmoisen ihan aidon merkityksellisyyden tunteen heräämään ja huomaa sen, että kyllä mä oon valinnut oikein uran. Ihana kuulla. No mites Jari, onko teillä ruskosuohaukkoja? On. Joo, kyllä pitää paikkaansa. On niin yllättävästikin. Niin, aika monesti kun pellolla on, niin se ilmestyy jo. Mutta meillä ei ole kyllä niitä lampaita. Niin, jos havainnoinnista puhuu, niin tuntuu, että ehkä ne muut viljelijät on ne, jotka havainnoi yleensä niitä asioita. Ja se palaute, se ei tule suoraan, se tulee epäsuorasti jostain sitten niin, tietyllä lailla, no tähän voidaan palata ehkä myöhemmin, mutta jos ajatellaan sitä, että miten mä itse havainnoin, niin ehkä se on kuitenkin sitten ne onnistumiset siinä, että sä saat jonkun useampia huonokuntoisia peltoja on saatu tuottamaan hyvin ja sitten kun satomittari rupeaa näyttää 5 tonnia, niin silloin siinä tuntuu, että sitten on onnistuminen. Pelto, mikä ei ole välttämättä tuottanut oikein minkäänlaista satoa aikaisemmin. Kyllä se ne on niin kuin niitä motivoivampia hetkiä, jos ajatellaan, niin kuin mitä Maria tuossa totesi, niin se, että sä huomaat sen. Ja sitten on tässä tullut vielä se, että mitä enemmän sitä ymmärtää ja mitä syvemmälle menee asioihin, niin sen huonompikuntoisena näkee jotenkin kuitenkin ne pellot, että parannettavaa piisaa. Ja sitten se on niin kuin jotenkin, joskus mä kyselin naapuriviljelijöitä, niin jos hankittaisiin jankkuri yhteisomistukseen, niin se vastaus, ei me tarvita, ei meillä ole tiivistymiä pellolla. Ja mä ihmettelen, kun mun pellolla niitä on. Ehkä me sitten luetaan eri lailla sitten sitä peltomaata, kun me ollaan tässä aika pitkälle ja syvälle menty näihin asioihin. No tästä olisikin itse asiassa hyvä jatkaa tähän, että kun te olette muuttanut teidän toimintatapojanne, niin miten siihen on suhtautunut lähipiiri ja esimerkiksi muut viljelijät,
joita te tunnette. Jatkatko Jari tästä? Se on semmoista mielenkiintoista, että kyllä ne siellä Nesteen paikassa juttelee kaikenlaista, mutta sitten olen huomannut sen, että yksikin kaveri se jotenkin kielsi, että nämä on ihan, ei tämmöisiä hän ei koskaan tee, mutta sitten mä menin hirvijahdissa, menin passiin ja oli semmoinen hänen metsäpelto, niin mä huomasin, että siellä oli valtava pitkä heinä keräilijäkasvina. Paljastui, että se on siellä salaa katsojalta tehnyt näitä komia kokeiluja. Eli tavallaan se on sellainen, ehkä me palataan vielä jossain vaiheessa siihen, että mikä on niinku hyvä viljelykäytäntö, niin se koetaan kuitenkin, siihen liittyy tietysti ihmiset ihmettelee, mutta siihen liittyy jonkinlaista kritiikkiäkin, että onko tämä oikeanlaista. Se oli ehkä tässä tämän vanhan isännän äskeisessä puheessa, niin oli vähän ehkä samanlaista. Semmoista, että ei oikein tiedetä, että kuinka tähän pitäisi suhtautua. No joo, mä koen ainakin, että tietysti meillä on sellainen tilanne, että mun vanhemmat asuvat myös siinä tilalla, josta on hyötyjä, mutta siitä on ollut myös varmaan henkistä haittaa ainakin heille hetkittäin. Koska kyllä mä ehkä nyt ollaan päästy sellaiseen tilanteeseen, että olen saanut hiljaisen hyväksynnän, mutta ekat 2 vuotta oli hieman haastavia juuri sen takia, että kukaanhan viljelijä ei ole tietoisesti tehnyt pahaa. Jokaisella vanhan polvenkin viljelijällä on ollut se ajatus, että he jättää tilan paremmassa kunnossa seuraavalle kuin mitä ovat sen saaneet, mutta se parempi kunto on tarkoittanut sitä, että on niin kuin vaikka hyvät rakennukset tai on isot peltolohkot. Eli tavallaan mun isälle esimerkiksi se, että kun hän on suoristanut jonkun peltolohkon, että siitä on tullut niin kuin kiva viljeltävä, että pääsee traktorilla ajaan kauhean kovaa tai niin kuin muuta isommilla koneilla, niin se on niin kuin se hänen hyvyys. Ja sitten se, mitä maan alla on tapahtunut siitä, että on ajettu kovaa isoilla koneilla, niin se on niin kuin unohtunut. Ja tämän tavallaan kritisointi tietysti on niin kuin hankala, koska siellä ei ole, siis näkökulma on ollut vain hirveän eri ja just se ihanne siitä, että mitä hyvä viljelijä on, niin se on ollut tosi erilainen, että ei ehkä niin kuin monet viljelijät ole sitä maaperään niin kuin miettinyt. Niin, tästä voisikin hyvin jatkaa tähän, että tämä on valtava iso kysymys, että mitä se on olla hyvä viljelijä, mutta jos te pyrkisitte vähän sitä tiivistämään, mitä se teille tarkoittaa ja ehkä myös sitä, että pystyttekö te reflektoimaan sitä, että mitä se on teille ollut joskus aikaisemmin ja mitä se on nyt? No kyllä mä ainakin koen, että mulle se tarkoittaa sellaista kokonaisvaltaista tilanpitoa, missä niin kuin huolehditaan siitä tietysti viljelijän hyvinvoinnista, hänen perheen hyvinvoinnista, mutta sitten siitä ympäröivästä luonnosta ja ehkä mä koen, että se on ainakin meidän tilalla niin kuin se muutos, että se ei ole enää se yksittäisen vuoden huippusato, joka niin kuin määrittää sitä, että nyt oli hyvä vuosi, vaan että se on se kokonaisuus, että kaikilla siinä ympärillä olisi hyvä olla ja mahdollisuus kehittyä ja pidettäisiin tavallaan se, minulle se, että jos haluan lapselleni jättää sen tilan, niin se tarkoittaa sitä, että se maaperäkin sitten on viljeltävässä kunnossa ja jos olisin jatkanut ehkä isäni jalanjäljissä, niin se ei olisi välttämättä sit seuraavalle sukupolvelle enää tuottoisa tila. Niinpä. On se varmasti muuttunut aika paljonkin se että tietyllä lailla meillähän on paljon vallalla sitä käsitystä, että hyvä viljelijä kyntää syksyllä syyssateessa ne peltonsa. Ja mä olen aina onnellinen, kun mä saan syyskuulla kaikki työt tehtyä, mutta ei tarvitse enää mennä sinne pellolle. Kyllähän mäkin tein samalla lailla kuin tänä päivänä suurin osa viljelijöistä vielä joskus 10-15 vuotta sitten. Sekin tuli osittain myös se, että mä kevennettyyn muokkaukseen olin siirtynyt jo joskus 2005-2007 paikkeilla, mutta sitten se rupesi tulemaan palautetta vuokrapeltojen omistajilta. Ja se on vähän sellainen, että tämä on aika iso kysymys, että kuinka paljon se tavallaan ne odotukset määrittelee sitä, että miten me viljellään. Miten ne yhteisö- ja yhteiskunnan odotukset, miltä se pellon pitäisi näyttää. Se, että ihannoidaan sitä, että se on täysin puhdas, ei ole yhtään rikkakasveja, ei niitä häiriötekijöitä niin sanotusti siellä, vaikka toisaalta me just siihen pyritään, että meillä olisi monimuotoista se viljely. Se on semmoinen, sanotaan nyt,
se on aikamoinen ristiriita päässä tietyllä lailla kuitenkin, että miten suhtautuu ja kuitenkin haluaisi, että tavallaan yleisesti olisi hyväksytty, että sä oot hyvä viljelijä. Se on että se eli sanotaan nyt näin, että tällaista porukasta, mikä tämä Carbon Action Club sun muut, niin sieltähän se tavallaan se käsityskyky lähtee muuttumaan pikkuhiljaa ja onhan se muuttunutkin ajan mittaan, että se on ehkä mä en ole enää ihan niin kylähullun maineessa kuin aikaisemmin. Jostain syystä se oli pakko jossain lehtihaastattelussa itse lanseerata se, kun tuntuu, että kaikki pitää ihan kylähullun. No mistä te olette sitten saanut tukea ja uskoa ja rohkaisua ja ylipäätään niin kuin, miltä se tuntuu sitten olla vähän se kylähullu ja se tienraivaaja? Aloittaako Maria? Kyllä mulle varmaan se Carbon Action, niin kun sen kautta tullut verkosto on ollut elintärkeä sille, että kyllähän se vaatii aika paljon ja sitten niin kun vielä ihan siis tämmöistä taloudellistakin riskinottoa se, että jos on tila, jossa on viljelty tietyllä tavalla niin kuin pitkän aikaa, niin se voi kuitenkin se muutos, niin kuin se ei ole pelkästään se pääsisäinen muutos, vaan että siellä on paljon niin kuin itsellä sitä oppimista uusista viljelykasveista ja sitten voi olla kaluston vaihtamista tai uusintaa. Ja silloin, kun sä lähdet oikein innokkaalla jotain uusia asioita kokeilemaan, niin se epäonnistuminen kuuluu siihen. Niin siinä kohtaa se, että sulla on joku yhteisö siellä taustalla, jotka sanoo, että okei, mä oon tehnyt ton saman mokan ja kuuluu asiaan. Ja tavallaan, että niitä ei yksin pysty niin kuin kyllä kohtaamaan. Koska tähän muutokseen, niin kuin mä en tiedä yhtään semmoista tilaa, joka olisi lähtenyt ihan oikeasti vaikka viljelykiertoa isosti muuttaa tai sen tilan strategia, etteikö siellä olisi niitä niin kuin takapakkeja tai isojakin epäonnistumisia hetkittäin, että just se riskinhallinta ja siihen se muiden niin kuin keskusteluapu ja henkinen tuki on ollut aika tärkeä itselle. Joo. Näytäs Jari? No joo, paljon. Ehkä mä kanssa lähtökohtaisesti ajattelen, että Carbon Action verkosto on ollut kyllä se on ollut iso semmoinen tavallaan motivoija, mutta sitten ehkä se heti alkuvaiheessa niin boostasi aika paljon sitä tekemistä, että lähdettiin silloisen Altian kanssa tekemään yhteistä projektia, mikä johti sitten siihen huikeeseen juttuun, että sain kossupullon kylkeen nimeni. Se on kuitenkin ehkä se viljelijä urat niin, tietyllä lailla tällainen näin huikea projekti, niin kyllähän se on antanut aika paljon motivaatiota lisää. Mutta sitten toisaalta ihan vakavasti ottaen, niin me ollaan koko aika laskettu ja katsottu sitä talouden kautta. Ja se että niin onhan meillä toisaalta hyvä tukijärjestelmä taustalla. Ja sitten kun mietitään sitä, jos me lähdetään käyttämään maanparannuskasveja tai viherrannoitusnurmia kylvetään, niin se tukipolitiikka tavallaan silloin kun viljahinta tai panoksien hinnat on korkeat, mekin kuitenkin käytetään jonkun verran, kun ollaan tavanomaisessa apulantaa. Mutta lähinnä se, että mikä on se markkinahinta, niin vähän sen mukaan sitten miettii, mitä tekee ja miten se pelto tarvii. Ei siinä, mä en koe, että me oltaisiin kauheasti taloudellista riskiä loppujen lopuksi otettu. Että se taloudellinen riski on tullut oikeastaan ihan muualta, että se on se kotieläintalouden kautta siellä on omat tukipoliittiset turbulenssissa ollut ja se on ollut sitten se enemmän haaste, ei se itse viljely. Et se on kuitenkin. Ja siinäkin vaiheessa esimerkiksi kun lannoitteiden hinnat nousi valtavasti, niin me oltiin jo päästy siihen tilanteeseen, että mä en käyttänyt ostolannoitteita kuin semmoinen 35% aiemmasta. Niin me ostettiin aikaisemmin 60 tonnia tai käytettiin 60 tonnia ostolannoitteita vuodessa ja sitten se oli jo vähentynyt siinä vaiheessa johonkin alle 30-25 tonnia per vuosi. Ja jos ajatellaan, että se maksoi euron kilo se pussilanta, niin siinä kohtaa mä oikeastaan onnittelin itteeni, että se oli aikamoista riskihallintaa. Että se on ja kyllä se
ei ole mitään yksittäistä asiaa, mikä sitä motivaatio siinä ja mistä se tulee. No, nyt tässä on ollut esillä sekä epäonnistumisia että onnistumisia ja niiden merkitystä, mutta voiko näillä onnistumisilla keulia niin kuin vertaisten joukossa? Et voiko niitä tuoda esiin muiden viljelijöiden verkostoissa ja niin kuin esimerkkeinä siitä, että tämä kannattaa ja tämä on hyvä juttu? Vai aiheuttaako se vastareaktion? No, varmaan riippuu taas joukosta. Että kyllähän viljelijät on, niin kuin, nekin viljelijät, jotka eivät tekisi samalla lailla kuin sinä, niin ne on aina kauhean kiinnostuneita. Mutta he saattaa just kysyä sitä, että no paljon tuli satoa hehtaarilta niin kuin laariin, eikä välttämättä sitä, kun itse voi ajatella sitä kokonaissatoa myös siinä niin kuin biomassana, mitä on jäänyt peltoon. Että voi olla vähän eri kieli, mistä puhuu. Mutta kyllä mä koen, että siitä voi sinänsä puhua. Ehkä keuliminen on vähän väärä termi, mutta ehkä silleen niin kuin neutraalisti. Mutta siis tämähän on se, että kaikkihan on hyvin kiinnostuneita siitä, jos joku tekee vähän eri tavalla. Että kyllä se sellaista puhetta ja niin kuin kysymyksiä herättää. Et ainakin koen, että on saanut vastailla kaikenlaisiin kysymyksiin ja kyllä niistä voi avoimesti puhua. Joo, mä oon ehkä samoin linjoilla, että ei nyt keulimaa voi missään tapauksessa lähteä. Kyllähän tässä kuitenkin aika lailla jalat siellä savessa takaa. Mullassa ei se savea. Niin pitää olla ja ehkä se toisaalta, että mä oon huomannut, että se kiinnostaa kuluttaja-asiakkaita ja sitten kun meilläkin on avoimien ovien tapahtumia pidetty, niin kuluttajat, kun niille kertoo, miten me tehdään luonnon ehdoilla, niin ne jotenkin ymmärtää tosi hyvin sen, että mihin tämä perustuu. Ja sitten muutama minuutin päästä tulee se kysymys, miksei kaikki tee näin. Et se ehkä kertoo siitä tavallaan siitä tietynlaisesta muutosvastaisuuden asenteesta viljelijöiden keskuudessa. Että se muuten laajemmin yhteiskunnassa uudistavan viljelyn menetelmät on hyvinkin hyväksytty. Joo. No, mitä te sitten haluaisitte sanoa viljelijöille, jotka pohtii tätä ja harkitsee, että jos minäkin voisin kokeilla? No, onko siellä nyt mitään selkeää lausetta, mutta ehkä siis sellainen, että pitää vähän uskaltaa kuitenkin kokeilla ja sitten jokainenhan voi lähteä hyvin pienillä niin kuin askelilla, että oman niin kuin resursseihin sopivilla toimilla tekemään asioita toisin, että kaikkea ei tarvitse tosiaan mylläyttää niin kuin heti päälailleen. Harvoin se on niin kuin mahdollistakaan, että just se, että edes siellä peräpellolla lähtisi niin kuin pikkuhiljaa testaamaan, että miltäköhän tämä nyt näyttää, uskallusta kokeilla toisin. Kyllä. Niin, ja sitten loppujen lopuksi aika monet viljelijät tekee uudistavan viljelyn toimenpiteitä ymmärtämättään, että ne on uudistavan viljelyn toimenpiteitä. Et se täytyy myös tietää, mutta mä oon ihan samaa mieltä. Mulla itsellä on ollut kunnianhimoa tosi paljon. Ja jossain vaiheessa oli sellainen fiilis, että pitää vahtia muiltakin. Mutta kyllä se nyt on se ymmärrys tullut, että tätä viedään pikkuhiljaa vähän vaivihkaa. Se ei voi se ajatusmaailma samalla lailla muilla onnistua kuin mulla, vaikka mäkin nyt olen hämäläinen, niin luulisi, että hitaasti menee jakeluun, mutta en mä tiedä, jotain sellaisia geenejä on, että aika nopeasti asioita tehdään. Jos sä oot piilosavolainen. Toivottavasti ei. No, mitä te näette suurimmaksi esteeksi viljelijäkunnassa? Niin kuin, nyt vähän tätä on kierretty ja kaarattu sitä, mikä siellä on, mutta esimerkiksi meidän taustakeskusteluissa tuli esiin niin kuin ihan tämä aikapula ja tämän tyyppiset asiat, että teilläkin, siis mitä mä kuuntelen tavallaan, niin tämä on valtava niin kuin oppimisprosessi ja se vaatii kyllä niin kuin sitä, että sä niin kuin jaksat siihen paneutua. No kyllä mä luulen, että se, että pitää olla jotenkin niin kuin tilaa tai raivata tilaa, että pystyy aloittamaan jotain uutta. Sitten ehkä niitä jarruttavia tekijöitä on myös se, että semmoinen yleinen näköalattomuus on vaivannut maataloutta niin kuin pitkään
Ja se aiheuttaa sitä, että on tosi vaikea niin kuin innostua mihinkään uuteen. Että mennään vähän, että jos mä nyt vielä 1 vuoden viljelen, että on tosi paljon sellaisia viljelijöitä, joilla tietysti ei ole vaikka sitä jatkajaa, että sekin aiheuttaa sitä näköalattomuutta, että ei tiedä kenelle tätä tekee, kun tietää, että ne tulokset näkyy niin kuin pitkän aikavälin päästä. Ja sitten meillä varmaan ehkä ei ole oikeasti sit tukipolitiikassakaan kauhean merkittäviä porkkanoita tehdä toisin. Voi olla jopa semmoisia niin kuin nykyjärjestelmää pönkittävää, jarruttavaa maataloustukea. Mutta mä näen sen, että monilla viljelijöillä ei ole sitä, ei he edes tiedä, että viljeleekö se 5 vuoden päästä, että ei ole jatkajia ja viljelijöiden keski-ikä on aika korkea. Ja silloin on vaikea motivoida itseään ehkä muuttamaan mitään. Nimenomaan. Joo, se on ihan totta. Mistä se motivaatio on ottaa, jos sitä on 45 vuotta tehnyt jo samalla lailla, niin yhtäkkiä rupeaa muuttamaan. Että se on. Ja sitten toisaalta ehkä sitten ne viljelijät, jotka viljelee ammattimaisesti ihan tosissaan ja elää siitä, niin silloin ne varmasti peilaa niitä näkökulmia monesta suunnasta. Ja se on mutta kyllä se. Ja sitten oikeastaan on se, että kyllä se on aikamoinen haaste. Meilläkin tehdään tänä päivänä työt kaikki tavallaan käännetty ylösalaisin se järjestys. Sun pitää se kalenterikin kääntää jotenkin toiseen asentoon. Et kun me tosi paljon viljellään syysviljoja, meillä onkin se kylvösesonkin syksyllä eikä keväällä. Ja se on ollut itse asiassa aika hyväkin valinta siinä mielessä, että keväät on muuttunut aina vaan haasteellisemmaksi. Et ilmastonmuutos on sitten tehnyt taas sen, että joko on kuivaa tai liian märkää keväällä, niin syysviljat on menestynyt monena vuonna sitten paremmin. Ja se painotus on enemmän sinne päin. Ja sitten joutuu suunnittelemaan monenlaisia asioita. Esimerkiksi 3. säilörehun teon, niin me ollaan jätetty pois sen takia, että siellä loppuu vähän niin kuin aika siellä syyskuussa, kun pitää kylvää. Ja sitten pitäisi vielä puida ja sitten vielä pitäisi tehdä säilörehuakin, niin siinä kaikkeen riitä aika. No sitten ihan viimeiseksi haluaisin kuulla, että minkälaisia evästyksiä, kun meillä on täällä monen eri alan edustajia, niin minkälaisia evästyksiä te antaisitte poliitikoille, arvoketjuille, kuluttajakansalaisille, että miten viljelijöitä voitaisiin tukea tässä siirtymäprosessissa? No varmaan, kyllä mä näen, että sillä maataloustuella on aika iso rooli tai olemme siitä aika riippuvaisia. Kukaan ei toivo lisää tukea niin kuin euromääräisesti, että se ei ole missään nimessä ratkaisuja. Varmaan siis tuen määrä tulee jopa tippumaan, mutta ehkä se, että kyllä me saataisiin sillä rahasummalla niin kuin enemmän aikaan, jos meillä olisi ympäristötukia, jossa jotain ehkä enemmän vaadittaisiin tai sitten niin kuin maksettaisiin siitä niin kuin tulosperusteisesti. Niin kuin puhuttiin näistä satelliittiseurannasta, niin meillä olisi tavallaan se teknologia maksaa tapahtuneesta yhteytyksestä ja palkita siitä, ja sehän toisi jo niin kuin paljon mukanaan muitakin niin kuin hyötyjä, koska silloin kun pellolla tapahtuu yhteytystä ja siellä kasvaa kasvit, niin yleensä sit se maaperäkin on niin kuin paremmin ruokittu. Ja ehkä koen, että se olisi myös oikeudenmukaista. Me puhutaan paljon siitä aktiiviviljelyydestä ja siitä, että tukia pitäisi kohdistaa sinne, missä tapahtuu, niin ehkä se on se viesti. Kyllä. Niin, en tiedä, tukipolitiikasta, jos ajatellaan syyskyntöä, niin toisaalta siellä sä menetät kasvipeitteisyystukea sun muuta. Siellä ei ole ehkä riittävän isoja euromääriä, tai sitten jos ei muuta, niin sitten siitä valitetaan ja kitistään, että kun ei saa sitä tukea. Mä en tiedä, ehkä tässä myös pitäisi mennä valistusta rinnalla. Ei se. Ja sitten ehkä tämä tulosperusteisuus sinne tukiin, niin se saattaisi olla yksi sellainen kannustin, että sieltä sitten oikeasti saa sellaisen rahan, mikä niin kannustaa sinne ja nimenomaan tuloksiin. Niin se voisi olla yksi tapa. Ei ole helppo kysymys missään muodossa. No mites arvoketjut? Haluatko vai mä? No sä voit täydentää sitten. No kyllä tietysti mielestäni yritysten ja elintarviketeollisuuden rooli on merkittävä. Ja siinä kohtaa taas muistutus siitä, että jos haluaa niitä suomalaisia tuotteita, että täältä niitä suomalaista kauraa tai muuta jatkossakin riittää, niin kyllä siitä maaperästä pitää huolta. Ja mun mielestä elintarvikeyrityksillä on siinä niin kuin vastuu. Ja se silloin tarkoittaa sitä, että viljelijöiltä voi sopimustuotannossa vaatia asioita, mutta heiltä pitää myös palkita siitä paremmin tekemisestä ihan selkeästi. Ja viljelijät ovat kyllä rahalla kannustettavissa.
Joo, hyvin pitkälti samaa mieltä olen asiasta, että kyllähän se tietysti on tosi palkitsevaa, jos sitten sieltä saa sitä lisäeuroja. Että loppujen lopuksi jokaisen viljelijän tavoitehan on koittaa tuottaa sillä omalla työllään taloudellista tulosta, niin se on kyllä ne kannusteet pitkälti tulee sieltä. Ja niin kuin Marja sanoi, että kyllä niillä on oikeus vaatia ja sitten, mutta myös niillä on velvollisuus maksaa. Että se on näin. Kiitos teille molemmille tästä läpileikkauksesta muutostoimijuuteen maanviljelyssä. Kiitos. Kiitos.